Moi. Maman, moi. Ei ollut vaan mikkiä päällä. Mulla ei ollut äsken mikkiä päällä. Kolme tuntia. Okay, meillä on kolme. Mihin mennään? Mä en näe kyllä. Mennäänkö vaikka tonne? Mennään tohon. Joo joo, mennään vaan. Tarvii movement on. No se kääntyy tänne, sit se kääntyy tälle ja... SMG. Kakstoista. Kuoli. Tää jätkä yritti lähteä autolla pakoon, mutta se vaan kuoli. Kun ei sillä ollut asetta. Tarviks? Tähän. Mä tapoin jonkun. Hyvä. No niin. Niin. Mä kämppään täällä yhden kamuun. Alex, heitiks sä noin? Hyvä? Yksi jäi. Hyvä. Aika botti pelaaja. Oli oikea pelää kyllä. Oota Alex. Oho, 6-1. Mä pidin siihen 6-1. Miks kaikki finaa? My god, se on ihan hack. Kun se rikkoo niin. Oh, what? Se häksää. Tää pelaa yksin. Joo. Tajana. No. Okei, mä pääsin 3%. Kiva.
niin, ai ai. Siellä mä laan nyt uhaks paunut. Pam pada pada uyo uyo. Ei, mitä? Mihin mennä? Mennään tohon. Eikö mennään tohon? Mun. Jos sä kalasta rankelissa, sä saat 1% rankkeli. Jos sä kalastat rankelissa, niin sä saat 1% rankkeli. Elikkä kannattaa kalastaa. Eiku, jos sä kalastat rankelissa, sä saat 1% sitä lisää, niin joo. Sun kannattaa. Joo, ei väli. Muutama kalasta vähän. Ja kalane. Mä kalastan, että mä saan lisää prosentteja. Niin. Ja kala. Kannattaa kalastaa. Aina kun sä saat kalan, sä saat 1% tota juttu. Mä sain frenzy-autosukkan. Nois. Mä en tiedä, että voit saada aseita. Hyvä, Alex, sä saat kalaa. Mäkin. Tai mut en tarvitse. Tuolla on fight vedä edessä. Tuolla on fight. Tai jos tuolla. Sä pistoolin. Ja mä sain kalaa. Okay, ei kalasteta enää. Vai haluuksä? Haluuksä kalastaa? Joo, mäkin. Ouu, kalaa! Flopperi! Okei. Okay. Niin. Kannattaa kalastaa sit rankkerissa paljon. Kuulostaa vähän oudolta, mutta kannattaa. Niin, meillä on kohta joku diamond rank. Niin, kun me vaan kalastetaan, niin me saadaan vaan joku 1 000 000 prossaa. Yksi tubettaja sano. Mä en tiedä, onko se feikki, mutta koitetaan nyt vaan. Ihan sama, ainakin saatiin vähän aseita.
Kala, kala, anna. Tuolla on fightti. Tuolla on fightti ja me vaan kalastetaan. Niin me vaan kalastetaan niiden vieressä tuolla vaan fight. Niin. Anna kala. No, miten mä tarvin tota? Mun on jo ihan samanlainen. Kalastettu täällä ja täällä on vieläkin vaan 50. Täällä on 50 pelaajaa ja me ollaan vaan kalastettu. Oikeesti Alex, mieti miten lähti. Vaan 46 pelaajaa ja me vaan kalastetaan vieläkin täällä. Ei. Mietin kun joku vaan snaippais nyt joku. Tämän kumma. Joku kohta snaippaa, mutta ihan sata. Miksi sä näet Nemine Saar? Joo. Mä tarvitsen Saar. Täällä on fight jossain. No ihan sama se. Ai, sniperi. Se on tämmönen hyvä sniperi. Let's go. Mulla on kohta 5000 kultaa, mulla on kohta maksimikullat. Liso kalaa. Tuolla menee auto tuolla. Tuolla meni auto ja me vaan kalastetaan täällä. Meitä ei kiinnosta vaan. Niin tuo meni auto äsken. Ja tuolla... Niin, koska me voidaan vaan kalastaa, me saadaan joku... No, unreaali. Sille... WhatsApp. Ei, täällä on 39 pelaajaa ja me ollaan vieläkin vaan kalastamassa. No niin, me ei olla liikuttu melkein minnekään, kun vaan tässä olla. Tuolla on fightti. Tuolla on fightti. Ja me ollaan vaan täällä. Me vaan kalastetaan, vaikka tuossa on fightti ihan lähellä. Kannattaa varoittaa toiset auto jossain. Eli. Täällä on 38 pelaajaa, me vaan ollaan taas silleen. Täällä on joku purajunne. Ei, kun jossain on pora. Täällä on, mä oon jo löytänyt 10 kalaa, eli mä sain 10%. Joko, eli sä saat 5000%. Ja me ollaan vieläkin vaan täällä kalastamassa. Meitä ei kiinnosta, me vaan kalastetaan. Ennen kuin sä vaan kalastat koko pelit. Kaikki pelit saat uuden rankin koko ajan. Niin. Miks tänne? Me ei ole nähty, kun mä oon nähnyt vaan yhden auton täällä. Niin. Ei, kun me vaan kalastetaan täällä, vaikka tässä on ollut joku 500. Täällä ei ole tullut ketään tänne saarelle, ja me vaan kalastetaan. Mennään me täällä lähtee muuten kohta alueelle. Täällä on vaan ollut joku 500 fightia ja me ei vaan ollaan täällä kalassa. Ei, ja miksi tää antaa mulle tää yhtä... No niin, me vaan kalastetaan. Kaikki vaan kuolee. Miten kun joku vaan tulis kohta tänne? Silleen, what? Me vaan ollaan täällä kalastamassa. Meillä on kohta uusi ränkki oikeesti, kun me vaan kalastamme. Ja miksi me ei saa sitä kalaa?
Bruh. Nyt. Tää on tommonen frenssiauto shotgun. Meidän pitää lähteä kohta alueelle päin. Siis niputtaa meitä. Mistä? Ajo tuolta. Tuolta josta. Sori, tuolta jostain. Tuolta. Eiku. Niin on. Joo, mä jatkan tässä kalastamista, niin joo. Mun hän sut myöhemmin. Tää tulee mitään äälejän pelaajaa, ei jumalauta. Varo, Alex. Mä oon materiaalia. Ei, mä voin rakentaa! Mulla ei oo materiaalia! Oliks mulla flopperi? Ei, sä et voi tehdä mitään voi sniperille. 110! 110 tohon kukaan tuolla sillalla. Joo, mulla on flopperi. Ne tulee autolla. Auto. Oh, jumalauta. Tuolla on kaksi. Tuossa on yksi ja tuossa on yksi. Varo, Alex. Varo, tuossa tulee yksi. Hyvä, Alex. Niin on, tää on häkkäreitä. Hyvä nyt. Tää pelaa tietokoneella. Täysin pelaa tietokoneella, että joo, kannattaa muistaa. Like, hyvä. What? What the fuck? No niin on. Kato nytte. 13 ja me vaan kalasettiin. Saanko vaan uuden ränki? No ei jees, tää oli huijaus. Ei tää antanut mulle yhtään lähellekään 10. Toi oli Alex huijaus, ei se antanut meille yhtään. Ei tehdä noin enää. Oikeasti se antoi mulle ainakin alle 10%. Se pitäisi antaa mulle yli 10%, ehkä 15. Mut se antoi mulle joku... No niin, mut se antoi mulle varmaan joku... No ei edes lähellekään, varmaan joku alle 5, varmaan joku 5%. Tää on häkkeri. Aiku ei oo, se kuoli. Ja me vaan kalastettiin turhaan, mutta oli toi aika hauskaa kalastaa vai mitä? Mitäisikö tonne seuraavaksi? Tää boksi tarkoittaa, että me saadaan uusi ränkki, vai mitä? Tänne. Tää yks ajan tuli. Se voi ripurtaa sen, kun se tuli tuohon. Ripurtaaksen kuin köyhä pelaaja vaan. Joku yrittää vaan pelata rankkenia. Joku köyhä pelaaja yrittää pelata rankkenia ja se vaan ripurtaa sen. Vittu tosi.
Tänne ei lähetä ketään, joku ländää. No. Joo. Joo joo, ei kiinnossa. Jos mulla olis shotka, niin se olis parempi. Missä nää shotgunit on? Mä vedän sieltä. Hyvä. Tapoiks sä sen? Mä vittu. Mä menen tappaa jonkun toisen. Mä löydän ne. Mä kuoli. Tapoin yhden. Kuoleksä? Tarvitsä apua? Mäkin ehkä tarvitsin apua. Mä tuu jeesaa. Yks knokki! Ei joo, tää on suet. Kuoli! Ja finataa sieltä. Sulla on 3 spektaajaa. Mä se on niin hyvä. Mä en riiputa sua lähimmäs. Oikeesti täältä tulee se kamu. Miks tää ampuu? The fuck? Kyllä mä riiputan sut kohta. Mä menen vaikka... Mene vaikka tohon ributta. Jos mulla olisi shotgun, niin sammu olisi parempi. Tuolla on fight. Mulla on oikeesti 3 spektaajaa. Mä oon niin hyvä vai mitä, Alex? Mä oon ihan palautettu kyllä. Tuolki on ributuskone, mutta mä menen tähän. Joo. Joo, mä menen. Olisikohan tässä autoa jossain? Joo. Me kattoo vaan. Joo, ihan. Tu vitsi. No. Mä riiputan sut nyt. Nyt olisiko bounty? Tapua. Oho. Botti. Mä oon mini. Täällä on vielä, se bounty oli ihan lähellä. Ammuiks se? Onko sun kortti ees? Ei. Joo, ota vaan se legiarkku. Mä otan sen toisen. Älä kanna tota. Okay. Mitä? Tuolla on kai äijä. Tuolla paikassa. Mihin sä haluut mennä, Alex? Mäkää. Se on minä. Kuka reivotti sut?
Menikö näkymättömäksi? Ei tietenkään. Niin mitä? Ai sulla on auto, joo. Tää on vaan... Se on vaan riivutuskone. Mennään Bountyn luo. Ei mennä. Mennään vaan rauhassa. Ei joo, tuolla on fight. Mennään fight. Täällä on lähellä Bounty. Täällä haluaa mennä Bounty. Mikä on täällä lähellä jossain? Hei joo, se on tuolla. Se fightaa jotain. Okei, tuolla on vähän sweaty fight. Hyvä. Hyvä Alex. Oro, tuolla on joku toinen. Täällä ylhäällä. Kiitti Bitalianista. Kuva, tapoinko sen? No scope! Holy. Oh my god. Yeah, yeah. Se lää luuto. Eiks mä ottanut tätä? Fightti! Tuolla pelaajia! Sliputetaan ne! Mitä mä missasin? Mulla on ihan paska aimassa. Ei hiilaa. Ota 2 minii tosta. Joo, mulla oli 6 minii sitten. Niin joo, mulla on enää 4. Joo, kyllä sä saat. Sä et saa kuolla ainakaan vai mitä, kun sä oot tämmönen häkkä. Oh my god! No scope 61 metriä, Alex. Alex, mä vedin no scopeen 61 metristä. Mä oon ihan crackeri. Mä oon ihan häkkä. Ota ne minit, Alex. Sä et kuole. Sinne äijä tuu, mä näin ne kyllä jossain. Hyvä Alex. Äijä, missä on? Ai tässä. Kuoli. Tää on joku botloppi. Alex, kämpätään tässä tän kammuun, ei se voi... Mun pitää tässä. Mutta Alex... Ai on. Mä tein nouskopeen 60 metristä yhteen pelaajaa, vaan se vaan... No niin, Iija! Sä oot ihan häkissä. Mulla on oikeesti, meillä on jo 8 tappoa, mä saan varmaan uuden ränkin. Vai mitä? Mulla on oikeesti ihan häkkäinen, me tullaan varmaan voittaa tää. Tai ei ehkä. Joo!
kuoli. Oh, no scope! 61 metris. Alex. Tapaa. Ei joo! Pissasin. Tiputtaa. Oh hyvä. Ai 106. Ai 116. Hyvä. Valex. Täällä on joku toinen fightaavas niitä. Come on! Olis toi osunut ehkä? Come on! Miten mä pissasin ton? Mulla on ihan surkee aimi. Krunuja! Alex. 116 kruunupelaajaan. Mä menen puskeen ne. Ota se kruunu. Eiku, tää on pölli se. Eiku, ei pölli. Varo Alex! Ne on hyvii. Ja Alex. Tää auttaa vähän. Tää on sitten hyviä pelaajia. Nokki! Kruunu! Alex, hae se toinen! Alex, se toinen tuolla! Se kamu on siellä! Se kamu on tuolla! Se on hyvä. Tiputa alas! Oh no! Mä hiilaan. Oh my god! Missä sin? Hyvä! 116! Se on crackillä! Se on ihan crackki! Ei jou! Mä oon yks HP! Mut mä oon yks HP, Alex. Hyvä, Alex. Joo, oh, ihan sama. Sillä on kruunu vielä. Joo, oh, ihan sama. Mutta Alex, kämpätään tässä sitä. Vai kannattaaks? Joo, oh, luota vaan. Mä oon yks HP, mä oon sitten 100, mä oon sitten 51 HP. Sen pitää tulla kohta. Se on! Jossain. Se on siellä! 38! 25! 38! 38! 25! 38! Ja Alex, me puskee. Snipe! Aha, no! Tää oli mun vika yritys. Eiku, ei ollu. Se on tuolla. Mennään alueelle. Alue on tärkeämpi. Onko mä annan sulle pari, jos sä haluut. Joo, mennään alueelle eka. Mikä vittu toi jo? Tässä. Oota. Ei se vahingossa mun ääliä, niin mut ihan hyvä. Oh my god, mikä sweat-peli tää on oikeesti? Oh my god, me vaan sweat-taillaan tässä. Oh no, 10 pelaajaa! Mulla on sit kruunu. Ihan hyvä, haluuks sä mun kruunun? Tossa! Sniputta! Sipattu! Pissasin. Hyvä, Alex! Mä slipaan sen päähän, yritän. Tuolla. Se on tuolla. Ouu! Osuikko? Hyvä. Sitten kun se tulee, mä slipun tän sen.
Mikä muu? Ne on tuolle molemmat, nyt molemmat on tuolla. Alex, tuu puskee. Ne on tos puskas. Mä oon vähän lovi. Mä voin mennä puskee niitä, mä oon lovi. Mä oon vaan 51 HP. Ouu! Mä melkein osuin. Alex, onks sun medkittiä tai mitään HP? Hiiliä. Ouu! Oh my god! Mikä mun aimi? Mikä vittu mun aimi? Mitä mä osuin tohon? Oh my god! Aimbotti. Alex, mä oon oikeesti ihan häkkäri tässä sniperillä. Aja, täällä on yksi äijä. Alex, jossain. Lähellä. Kai. Ei. Hyvä, Alex. Tyyppää jossain. Tyyppää. Tuolla on varmaan joku. Mä haen. Joo, mä tarvin medkitiä niin paljon, että mä haen sen. Ouh, se on mitäliän! Haluukko ton mitäliän? Alex, ota. Vai otanko mä? Mä voin ottaa. No vittu! Okei, mä voin tuoda ihan sama. Mulla on jo tommonen yksi. Paras AR ikinä. Alex, tässä tämmönen. Ota. Molemmilla on semmonen nytte. Joo. Ota tommonen. Eiku et sä tarvi. Sä saat automaattisesti sieltiin. Ei, mikä tää peli on? Tää peli on ihan suetti. Kato nyt tätä aluetta ja kuinka monta pelaajaa. Mä en tiedä, että tää peli on näin suet. Tuolla on joku. Pommi tänne, tyki tänne. Se revaa. Mä menen puskeenne. Joutuu äkkiä sitten. Mä haluun piiri. Se on lovi! Hyvä! Ota! Mitä liian? Haluuks sä sen? Mä voin ottaa. Okei. Ota. Ei kiinnossa. Sä oot semmonen hyvä ihminen, niin sä saat sen. Mä oon hyvä ihminen, niin mä annan. Hyvä. Mulla on 12 tappoa. 12 pommi. Vedetäänkö? Ei jumalauta. Vedetäänköhän toi 20 pommi. Hyvä, Alex. Mä tuun auttaa. Hyvä. Mitä sä vedit siihen? Vediks sä... Okei, ihan sama. Ei haittaa. Joo. Jees, saa sua niin paljon kuin mä voin. No jossain täällä. Ei oo, tuolla on fightti. Mennään fightiin, Alex. Haluuks sä sen? Joo, sä et pyytänyt sitä. Okei, ihan sama. Ota. En tarvi. Se on sun. Melkein vedin ilmassa. Tuolla on kaksi äijää. Ne yrittää tappaa mua. Mut mulla on sniperi. Jop. Mennäänks puskee vai mitä? Ei ollakaan. Ei jumala, mitä hemmetti just tapahtui?
Me ollaan kohta alueella. Me ollaan alueella. Kohta. Hyvä, Alex. Ei, sä voi kuolla. Ei, minä, kuinka pitkään tässä stormi tulee? What? Mulla on paras AR pelissä. Tuolla. Knokki. Se kamu revaa. Poraa. What? No, se menee kohta revaa. Hyvä. Älä täällä ole 7 pelaajaa. Hyvällä on peli. Melkein vedin ilmassa ton. Se on tuolla. Joku toinen tiimi poraa niitä. Joo, alue on parempi. Alue on tärkeämpi. Tässä on äijä. 103 knokki. Ja knokki. Kolme! BBS! Yksi pelaaja! Saa, Alex. Saat. Se on sun voitto. Se on sun kruunun voitto. Se on tässä! Alex 76! Se on sun voitto. Alex, meidän pitää molemmat vetää sitä. Let's go! Alex, mä lopetan. Joo, heippa! Moi! Pelataan vaikka huomenna.